Hui vittu. Meitä lähti joku jäähdytinnestellet kun irti täältä. Nyt meillä on kauhia nestekatastrofi täällä. Niin, mitäkö me sanottiinkaan sille, että ei rikota sitä? No miksi siellä tulee öljyä? Tottakaan. Oh. Tippuko se meille tuonne? No se on. Se nyt on tuolla. No niin. Tulee taas uutta Pemari-episodia heti edellisen perään. Ja tänään olisi agendana tän M54 moottorin vanosremontti. En oo ikinä ennen tehnyt. Ja koska tietämykseni Pemareista on aika pieni, niin me saa nähdä miten käy. Minä olen kahtonut tosi paljon tutoriaalivideoita ja muita, niin ehkä me selvittään tästä. Uskoisin ainakin, toivotaan näin. Pitäis kotiinkin päästä kuitenkin tänään vielä. Ja kun me tänne nyt katsotaan, niin sehän on tuolla. Tuon kopan alla on meillä se vanos. Ja katsotaan. Todennäköisesti me pitää purkaa tästä aika paljon ennen kuin me päästään edes sinne. Ainakin tämä todennäköisesti tästä. Toivon, että olisi päässyt helposti vaan siihen, mutta totta kai sitä pitää purkaa. Ja se sieltä. Ja sitten meillä täällä on siihen osat. Meillä on tuossa ekaksikin venttiilikapan tiiviste ja sitten on tulpille ne tiivisteet. Täällä meillä on vanoksen laakerit. Yleensähän mitä porukka vaihtaa, niin yleensä vaan ne O-renkaat, mutta mä nyt ajattelin, että nyt kun otetaan pois, niin vaihdetaan samalla nämä laakeritkin. Se ei äänä eikä kolise tai mitään, tai rämise tuo, mutta sama aikaan nyt on vaihto, kun se ottaa irti tuolta, niin onpahan vaihdettu. Ja täällä ne itse vanoksen osat. Tässä on, jos en ole oikein ymmärtänyt, niin nämä on ne, en tiedä mikä on suomenkielinen nimi. Metallirenkulet kuitenkin sinne vanoksen sisälle. Jos ajatellaan, että se rämisis meillä, niin nämä vissiin sitten niinku korjaa sen räminän, kun ne tiivistää sen tai jotain. Jotenkin nää toimii. Ja sitten meillä on tämä, odottaisin, että nämä on varmaan siihen öljyputken tiivisterenkaat ja no siinä on rikkoja, yksi O-rengas ja pultteja. Täällä on sitten ne itse vanoksen O-renkaat. Niitä on kahdenlaisia. Toinen niistä on teflonrengas ja toinen niistä on peruskumirengas. Vissiinkin. Niillä tulee päällekkäin niihin uriin. Ja kun se tosiaan tuplavanos, niin luonnollisesti molempiin on tiivisteet. Sitten on siihen lisää tiivisteitä. Sitten tämmöiset muovitulpat. En osaa selittää kyllä sitäkään missä ne siellä on, mutta nyt näette sitten myöhemmin, mistä ne löytyy sieltä. Nykäistä ne ulos. Ja sitten vielä yksi tiiviste tuohon jonnekin tuonne. Joo. En osaa oikein sanoa mihin nuo kaikki menee, tai tiedän mihin ne menee, mutta en nyt osaa selittää, niin näkee sitten siinä prosessin ohjeessa, mihin ne kaikki menee. Mutta siinä on ne. Laitetaan ne vielä toistaiseksi tuonne. Ja sitten kun meillä se itse vanos on tässä pöydällä, niin ruvetaan siitä sitten kahtomaan, että miten se siitä purkaantuu. Mutta täällä sitten ainut asia mikä mua silleen nyt tässä etukäteen niin jännittää on tämä, että kun tämä venttiilikoppa on muovia, näin. En tiedä miksi se on muovia, joku insinöörin taidon nähdä taas. Tässä hommata siihen se metallinen itse asiassa, kun niitäkin saa. Semmonen siihen olisi tosi hyvä. Mut kuitenkin niin pitää tosi nätisti otella pois, koska minä en halua halkaista tätä venttiilikoppaa nyt niinku tässä. Koetetaan olla rikkomatta sitä. Mutta sen enempää höpisemättä, niin ruvetaan kahtomaan miten sieltä lähtee. Mitä mä nyt tässä tutkailin, niin todennäköisesti tämä pitää ottaa pois, tai pitääkin tämä tuulitunneli ottaa. Flektiä ei välttämättä täydy ottaa. Tämä meidän pitää ottaa, tämä on eessä. Voitaisiin melkein aloitella sillä, että katsotaan miten me saadaan se pois siitä. Väkivallalla viimeistään, jos ei muuta. Otetaan nyt tämä vaikka tästä eka pois tämä panta ja katsotaan. Noin.
Siinä on jäähdytinnestä säiliö. Pitäisikö tämä niinku lähteä täältä ihan vaan niinku nostamalla? Koska nämä vois ehkä varmaan myös ottaa samalla. No. Sitten kai sen pitää sieltä niinku nousta, eli jotakin letkuja on tuolla. Jotakin letkuja on kiinni tuolla. Otetaanpa tämä ilmanputsari kotelokin siitä pois, niin saahan nuo letkut tuolta. Joo. Hui vittu. Meitä lähti joku jäähdytinnestä letku irti täältä. Nyt meillä on kauhea nestekatastrofi täällä. No miten minä nyt tuon ohjaan tonne? Voi jumalauta. No lähtipä hienosti liikkeelle tämäkin homma. Mä säilin jotenkin kiinni tässä muovissa. Okei, no niin, sieltä tuu enempää. Näköjään. Joo, paniikki ohi toistaiseksi. Joka paikka on vaan nyt nesteessä. Että tämä on aina hyvä startti. On nyt Jeesus, miten sinä lähdet pois siitä? Noin. Se on ehkä irti sieltä. Joo. No tietysti sehän ottaa tuohon flektiin siipiin kiinni. Kyllä sitä välillä tuntee itse taas niin tyhjimmäksi. Ihan tosissaan ottaa tuo flekti tosta, tai tuo siipi tosta pois. Niin se on tehtävä. Voi voi. Joo. Pienimuutostien ähväärien jälkeen olemme saaneet viskon mutterin auki. Ja näin ollen saamme nyt sen viskon pois sieltä. Ja me saadaan tämä tuulitunneli pois. Eli hyvin menee. Ainakin niin minä haluan kyllä uskotella. Oli kyllä operaatio, mutta ei ollut noin 32 miljoonaa tuo mutteri tuolla ja mulla ei sen kokoista listalenkkiä ollut. Eikä mulla kyllä sitä lukitustyökaluakaan tähän. Piti vähän improvisoida. Kyllä se kun sinne sitten lukituspihit ja tai lukkopihit ja laitto ja vähän jatkoa niihin ja jonkinnäköisen meessilin noihin vesipumpu hihnapyörän pultteihin, niin sai sen lukittua jotenkin. Sitten vähän vasaralla näytti iskua siihen pihteihin. Niin. Nythän se lähti sieltä. Hänet sieltä pois. Sitten nuo letkut vielä tuolta, niin noin. Vieläkö siellä joku letku onkin? Noin. Eipä onneksi ollut paha homma. Nyt meillä on täällä vaan sitten joka paikka tuossa jäähdytinnesteessä ja niin edelleen. Tämä oli se letko, mikä tuosta lähti tuosta päältä pois. Irtos tuosta ja sylki ne nestettä pitkin poikin. Mutta joo. Nyt meillä on sieltä sitten hän pois ja sitten me voidaan... Mitä me voidaan? Varmaan aloitetaan sillä, että otetaan nyt tämä venttiilikoppa siitä mäkeen, niin ruvetaan sitten irrottelemaan sitä itse vanosta sieltä. No jos otetaan hänet vaikka tänne, niin ei oo ees. Toivottavasti. Joo. Mä en kyllä vaan tiedä, että onko meillä tässä setissä nyt näihin pultteihin näitä tiivisteitä. Pultin kantoihin. Ei taida kyllä olla. En hoksannut kahtoa semmoista, mutta jos me pärjätään ilman niitä. Mutta joo. Otetaan sieltä puolat pois. Sitten ruvetaan irrottelemaan tosta venttiilikopan pultteja. Sittenpä me lähdetään siitä irrottelemaan noita venttiilikopan pultteja itsessään. Jos me oikein nätisti väännetään täältä. Niin, mitäkö me sanottiinkaan siellä, että ei rikota sitä. Hienosti halkasi.
No, mut se oli vaan tuo reuna. Ja siinä on tuo tiiviste kuitenkin vielä. Niin siinä on ehkä jonkinnäköinen todennäköisyys, että se ei vuoda siitä. Iso ehkä. Te ei nyt paniikoida. Annetaan hänen olla nyt siinä rikki. Pistä sinne se uusi tiiviste. Kirjasit tän paikalle ja katsotaan, jos se vuotaa, niin no sit me varmaan itketään ja ostetaan se metallinen venttiilikoppa tähän. Koska jos me uusi ostetaan, niin me ei tämmöstä muovista tosiaan osteta sinne mitään jälkeen. Hän on tiukasti siellä. Saatana napsut tuolla tavalla. Tämä on pelottavaa. En tykkää tästä, en kyllä niinku ollenkaan. Tekisitte niitä moottoriosia ihan vaan sitä metallista, ettekä mistään muovista. Tämä on ihan kauhea keksintö. En tykkää yhtään. Mitäköhän meidän nuo irtella vielä tuolta kuitenkin. Otetaanpa ne pois siitä kanssa. Koska mä en tiedä, pitääköhän nämäkin tätä venttiilikoppaa sitten paikallaan. Kyllä menee tästä tosi hienosti, jos rikottiin nämä sen takia, että ei otettu noita pois. Ottaa muutenkin, kun tuntuu, että on ihan aapisen lailla näiden Pemarien kanssa. Tietämys perustuu 110% Mersun moottoreihin, niin aivan niinku Kuutamolla on näitten suhteen. Joo, kyllä musta vähän tuntuu, että nämäkin olisi pitänyt ottaa pois. No nyt meillä on kaikki. No joo, eihän tämä oo muuta kuin nostaa tämän. Eihän tämä oo jumissakaan, kun vaan irrotti kaikki pultit. Niin. Voi Jeesus kai. Oh! Tunnen itseäni välillä erittäin tyhmäksi. No, nää on näitä. Sittenhän me ruvetaan purkamaan sitä ite vanoista sieltä. Irrotellaan tuosta vaikka nämä nyt ensinnä ja sitten mitä tuolla sisällä on ja sitten tästä ympäriltä nuo kaikki pultit ja mutterit ja nykäistään mäelle se. Ja nämä kaikki piuhat tuosta. Nämä oli muistaakseni ihan normikierteellä. Oho. Noin. Ne aukesi sieltä. Muista meillä nämäkin oli. No miksi siellä tulee öljyä? Tottakaan. Oh. Mä luutan joka puolelle sitten niin. Tulee hyvää mieli. On hyvää, meillä on taas täällä joka paikka jäähdynnestessä ja öljyssä ja ties missä. Joo. Tuleekohan tämäkin alta samalla tavalla? Kyllähän sieltä tulee. Siellä on nuo muoviset tulppasysteemit. Jos me saadaan siis oteen niistä. Okei. Se nyt lähti pois. Mut se hävisi jonnekin. Tippuko se meille tuonne? Kaipa se tulee sieltä sitten mukana, kun tuo lähtee tuo vanos ulos tuolta. Toivotaan niin, se nyt on tuolla. Noin. Eli tuommoinen siellä on. Tuovittatta sitä niinku pultin eestä pois tommonen tulpan paska. Toinen meillä nyt on tuolla öljyseässä sitten. Mutta sitten pitäisi ruveta ottamaan tuolta nuo. Ja näissä on sitten siis vääränkätinen kieli. Eli lähtee pyörimään sitten niinku väärään suuntaan sieltä. Ja nyt sitten katsotaan mitä käy. Joo. Ei katkennut. Noin. Tämä tuntuu tosi laittomalta ja väärältä vääntää näitä niinku käytännössä niinku kiristyssuuntaan. Tosi jotenkin pelottava ajatus. No ja siinä toinen pultti. Ja nyt kun meillä on ne siitä irti, niin nyt me tästä ympäriltä otetaan sitten kaikki nämä 10 millin pultit. Sitten meillä pitäisi tulla tuo itse vanos sieltä pois. Noin. Nyt meillä on sitten niinku kaikki pois ja sen pitäisi vaan niinku. Kyllä.
Juuri näin. Ja tuostapa te sitten näette vähän, että missä kaikki näitä pultteja on. Siinä on nuo tuosta, tuossa oli tuo aika simppeli. Ja sinä vuodat öljyä siellä. Tämä ei oo enää niinku hauskaa. Noniin. Kannattapa tämä tonne pöydälle ja lähdetään kahtelemaan miten se siitä lähtee purkaantumaan. Ja tässä välissä otamme mainoskatkona poltamme tupakkaa. Siinä meillä on nyt sitten se meidän itse vanoos. Tämän näköinen patukka. Ja sitten meidän pitäisi lähteä sitten purkamaan. Ja sehän ei oo muuta kuin nämä kannet tästä ekana pois. Sitten vedetään ne, onko ne nyt vanoosmännet vai mitkä ne on. Niin ne otetaan pois sieltä ja katsotaan, että ei sekoiteta niitä ja pakoja ja muu puolta se keskenään. En tiedä onko niissäkään silleen eroa, mutta eipä sekoiteta kuitenkaan. Ja toisessa oli jousi sisällä. Se pulpahtaa tuo kansi ulos siitä, toisessa ei. En muista kumpi se oli näistä, mutta sepä nähdään sitten. Ja sitten kun meillä on ne valousmännät ulkona, niin sen jälkeen sitten otetaan siitä ne O-renkaat pois ja availlaan ne ja vaihdetaan ne sisälle ne laakerit ja muut systeemit. Mutta aloitetaanpa sillä, että avataan nämä tästä. Se on näköjään tämä se, missä se jousi sisällä. Nousee sillä tavalla ylös tuolta. Noin. Siellä on siis tosiaan semmonen jousi. Tässähän meillä nyt on sitten se tuo kansi tuosta sivuun. Ja tässä meillä on nyt se itse vanousmäntä. Ja siinä on nuo O-renkaat. Tuossa ja tuossa. Ja tämän sisällä kun tuosta avataan, niin tuolla on sitten ne laakerit. Ja nuo muut, mitkä sinne vaihdetaan sisälle, niin otetaan tosta vielä tämä toinen pois ja tehdään sitten yhtä aikaa nuo systeemit niihin sitten. Noin. Siinä on tuo toinenkin nyt pois. Ja siellä on tämä näin. Se oli näköjään tuo mikä meillä tippui sinne. Tuo muovinen tulppa. Ja joo. Tässä kun on nyt molemmat irti, niin laitetaan tuohon ruuvipenkkiin ja vaan ruvetaan näitä kahtamaan. Tämä on tuonne sisälle noita osia. Sieltä heitetään joku pehmuste tuohon, että ei naarmutella tätä ja siihen niin tiukasti kiinni ja siihen hylsy ja 24 millinen. Katsotaan saadaanko tällä meidän pulttipyssyllä auki. Tämä pitäisi olla ihan niinku normaali kierre niin sanotusti. Noin. Sitten lähtee tuo kansi nyt ekana. Siellä meillä on prikka tuossa kannessa kiinni. Laitetaan järjestykseen tuohon, että osataan sitten kasata oikeassa järjestyksessä takaisin nämä osat. Eli prikka tuli sieltä. Sitten otetaan vaikka nää ja kaivetaan tuolta tuo. Siinä on se ensimmäinen laakeri. Sitten siellä on toinen prikka. Sitten taas laakeri. Sitten siellä on vielä yksi prikka, kun saa tässä pois. Noin. Semmonen taktik. Semmonen tekniikka. Sieltä nyt tuli tuo. Ja sitten vielä yksi prikka sieltä. Noin. Siinä järjestyksessä niin sieltä tulee. Sitten otetaan vähän rättiä. Ja puhistellaan se hyväksi sieltä. Vähän perekliiniäkin laittaa. On hyvä. Ja sitten vaan kasataan päinvastaisessa järjestyksessä uusilla osilla. Ja täältä laakerit. Ja täältä nämä. Ja sitten kasataan vaan päinvastaisessa järjestyksessä. Pyyhitään nuo vanhat öljyt pois ja hierastaan niihin uutta freesiä ja öljyä tuolta pikkusen. Ensimmäinen sinne. Sitten heitetään tämä rinkula sinne. Ja sitten tämä siis vaan mahtuu sinne. Aika tiukka on kyllä fitmentti.
No ei tuo kyllä. Tuo varikkoo nuo. Jos me ruvetaan väkisin tätä tonne tunkemaan, niin vaan rikotaan tuo kierre tuosta. Jännä. Kyllä sen pitäisi mennä sinne. Joo. On tässä nyt pitkän tuumailun ja yrittämisen jälkeen tullut lopputulokseen, että me ei tätä setin mukana tullutta rengasta voida sinne laittaa, koska se ei yksinkertaisesti tuonne mene. Ja mä en halua sitä tuonne hakata. Mä ymmärrän, sen pitäisi mennä ihan vaan niinku sillä kun se laittaa sinne. Ei pitäisi olla mitään se erikoisempaa. Ja kun se nyt ei sinne halua mennä, niin me ei sitä sinne väkisin tungetaan. Ja kun mä ei se nyt sinne saada, ja kun mä nyt kahtoin niin ja tuumailin, niin sitten kun mä tässä vähän kokeilin näitä uusia laakereita tuonne vanhaan rinkulan sisälle, niin nämä on paljon väljemmät sinne kuin nuo vanhat laakerit. Ja nuo vanhatkaan laakerit ei tosiaan rämissy. Niin mä nyt ajattelin, että tehdään nyt semmonen kompromissi, että ei laiteta uusia laakereita eikä laiteta uusia noita rinkuloita sinne. Ja katsotaan sitä sitten joskus myöhemmin, jos ne pitää vaihtaa. Mutta nyt toistaiseksi kasataan vanhoilla osilla takaisin. En tiedä, onko toista järkeä edes avata. Ja vaihdetaan vaan nyt ne O-renkaat tähän ja muut systeemit ja mennään sillä. Mutta niin. Tässä nyt näette vähän sitä sen prosessin, miten se menisi, jos me saatais ne vaihdettua sinne. Mutta joo, siitä laakeri. Pudotaan se sinne. Tämä pikka. Se sinne. Sitten toinen laakeri. Noin. Sitten tämä ylempi prikka. Noin. Se olkoon hyvä. Eipä siinä, siirrytäänpäs pois tuosta sitten ja siirrytään takas tähän vaihtumaan näitä O-renkaita. Elikkäs otetaan tuosta tuommoinen skalpelli. Kaivetaan sillä ne vanhat O-renkaat siltä pois. Eli tehdään tuohon tommonen. Tuohon tehdään viilto. Kaivetaan se vanha pois. No. Mä oon ihan kivikovia niinku vähän oletinkin. Nyt tuolla on toinen tuolla alla. Siihen tehdään kans. Tulee viilto. Ja sit sama homma tuohon ylemmille O-renkaille. Noin, sieltä on 4 kivikovaa renkulaa pois otettu. Sieltä koitetaan nämä uudet tiivisteet. Eli se miten tää homma nyt sitten menee. Kun meillä on nämä ruskeet, mitkä on niinku perus O-renkaita. Ja nämä mustat, mitkä on niinku Teflon-renkaita. Niin mä laittaa ensin nuo O-renkaat tuonne. Sitten ne Teflon-renkaat. Ja sitten meidän pitää tunkea nämä, kun nämä on ne O-renkaat siinä. Laittaa tuonne kuppiin. Antaa se olla siellä noin minuutti, että se asettuu se O-rengas tai jotenkin silleen menee kokoonsa. Sitten otetaan pois. Tunketaan tämä pää tuonne sitten sisälle, mihin se kuuluu. Ja annetaan siellä olla sitten noin minuutti. Ja sen jälkeen vaan tungetaan ne takas tuonne. Niin kuin ne olikin siellä. Ja nää Teflon-renkaat on vissiin ihan hyvä laittaa niinku lillumaan lämpimään veteen vähäksi aikaa ennen kuin ne laitetaan sinne. Että ne vähän pehmenee, kun ne on aika kovia. Niin kun me ruvetaan niitä vetämään tohon päälle, että ei sitten vahingossakaan halkaise tai paskata muuten näitä O-renkaita. Aloitetaan näillä O-renkailla. Otetaan tuosta vähän öljyä ja pyöräytetään niihin. Ja on itse asiassa ennen sitä niin puhistella nuo välit, mihin ne O-renkaat menee. Eli siitä tuo ruskea O-rengas. Noin.
Siellä tuo isompi. Sinne niin. Joo. Siellä kun on nyt nuo ruskeat renkaat. Siellä kun nuo nyt vähän lämpenee nuo teflonirenkaat, niin puhistellaan sillä välin tämäkin. Tämä toinen. Ja heitetään sinnekin nuo O-renkaat. Ja samalla tavalla sieltä vähän öljyä. Ja sinne O-rengas. Siihenkin vähän öljyä. Ja sinne. Noin. Näin. Siirrytään täällä tämä näin. Toisinkin vähän öljyä. Noin. Nyt se on siellä. Otetaan tuo isompi tuolta. Ja koitetaan sekin saada pyöräilettyä sinne koloseensa. Noin. Nyt sekin on siellä. Ja nyt, kun se on meillä siinä paikallaan, niin otetaan tämä. Tungetaan tuonne sisään. Ja annetaan se olla siellä noin minuutin ajan. Ja laitetaan sillä väliin vaikka tähän nyt tuo teflonirenkaat sitten. Noin. Hyvä homma. Ja nyt kun tuntuu olla ollut sen minuutin, pyöräiletään hänet sinne kans asettumaan. Jätetään sillä välin tämä pois täältä. Tämä toinen. Ja sitten laitetaan se tämän sisään. Nyt kun se on siellä, niin nyt se asettuu sitten sinne. Ja annetaan se olla siellä sen noin minuutti. Sama homma tuolle. Ja sitten kun se on ollut siellä sen minuutin, niin sitten sama homma tungetaan tuonne se. Ja annetaan olla siellä noin minuutti. Ja no, sit me voidaan kasata tää. Ja heittää takaisin auton paikalle. Noin, nytpä se on oleskellut siellä. Tai tämä on oleskellut täällä sen minuutin. Voidaan ottaa se pois. Ja nyt ne on niinku, pitäisi olla niinku hyvät. Meillä on tämä tässä, mikä on nyt niinku sitten kaiken puolin valmis. Ja on tuosta öljyä. Heitetään vähän tuonne reunoille ja tuonne kans vähän öljyä ja tähän näin. Ja sitten otetaan täältä uudet tiivisteet. Otetaan tässä tää tiiviste. Heitetään tuohon noin. Omalle paikalle sai. Ja sitten otetaan tää. Tällä puolella ei ollut sitä jousta. Niin me voidaan vaan laittaa hänet sinne. Sitten otetaan tää. Ja laitetaan siihen omalle paikallensa. Noin. Ja sitten vaan heitetään siihen pultit paikalleen. Ja nyt kun tämä puoli on asettunut, otetaan se pois sieltä. Sama homma tässä, otetaan öljyä tuolta ja pyörätellään tuonne ja tähän ja sitten vähän sen tuonne. Ja tähän kanssa uusi tiiviste. Sinne. Syötän tää. Laitan se tuonne. Ei kun itse asiassa hei, nyt mennäis mennä väärin. Ensin tämä jousi. Se siihen. Ja sitten tää pitäisi saada jotenkin niinku painettua tuohon. Siitä niin. Pain se alas. Sitten otetaan pultit tuolta. Pistetään siitä vielä toinen pultti tuonne toiselle puolelle. Puuttuu yksi pultti. Löysin sen pultin mun etutaskusta. Se on tästä sukeltanut mun etutaskuun. Hyvin mielenkiintoisia juttuja. Nyt me vaan
kiristellään tästä nämä kaikki pultit ja sitten kun me heitetään nämä takaisin tuonne autoon ja katsotaan, että toimiiko se enää ikinä normaalisti tämän jälkeen. Joo. Nyt meillä on tässä tämä valmis paketti, mikä nippanappa saatiin jotenkuten huolettua. Niin nythän siinä ei oo kuin, että heitetään se takas tuonne autoon paikalleen. Tuohon vaan laitetaan uusi tiiviste. Käyn se hakemassa tuolta. Sieltä niin. On tiiviste ja heitetään se sinne paikalleen. Jos laitetaan se vaikka oikein päin kuitenkin. Sitten otetaan hänet ja tungetaan sinne paikalleen. Sitten ruvetaan heittelemään siihen pultteja paikalleen. Otetaan meidän pulttilaatikko tuolta ja pistä se vaikka tuohon. Joo, sepä on nyt siellä. Nythän siinä ei oo muuta enää kuin venttiilikoppa, se uusi tiiviste ja venttiilikoppa paikalleen ja visko paikalleen ja tuulitunneli paikalleen ja puolet paikalleen ja niin. Pitikin alkaa luettelemaan. No, ihan sama. Laitetaan ne tuosta nyt paikalleen. Musta tuntuu, että se on nähty jo aika monta kertaa, kun minä kasailen niitä ja muuta vastaavaa, niin eiköhän me voida skipata se osuus. Niin mä nyt laittelen ne tuosta paikalleen ja katsotaan sitten, kun ne on siinä paikallaan ja päästään sitten testaamaan, että minkälainen kilkatus sieltä kuuluu, kun saadaan auto käyntiin. No niin, nyt siellä on kaikki paikallaan. Sinne on venttiilikopassa uudet tiivisteet ja systeemit ja tämäkin tapeltu tähän. On niin pehmeäksi mennyt, että vähän halkeili tässä operaatiossa, mutta no ihan sama. Ja toisin kuin mä sinne videolla sanoin, niin tuohon näköjään oli nuo pikkukumitiivisteet näihin venttiilikopan pultteihin myös hyvä juttu. Ja nyt nekin on siinä sitten. Ja nyt meillä ei oikein jäljellä enää muuta kuin sormentestissä käynnistää ja toivoo, että ei ihan mahdoton nakutus kuulu ja näin, niin ei kai siinä pistetään käyntiin. Joo. Ei näköjään ainakaan vielä mitään kummempia kuulu sieltä. Ja hyvin käy. Ei mitään ongelmaa. Ja nyt me sitten nähdään sitten tästä kun lähdetään, että onko täällä ollut mitään vaikutusta tällä remontilla, että onko alaväännöt tullut takas, pieneneekö kulutus, jne. Kun tää on ollut vähän semmonen malli ja 125 piikkinen kevaari, kun ennen 3 tonnia ei tapahdu yhtään mitään ja 3 tonnia kun tulee, niin lähtee niinku rakeetti. Mutta toivon, että tämä nyt fiksaa sen. Todennäköisesti me nyt ei voi sitä testata, kun pihalle nyt yllätys tuli lumeet. Tässä mitkä on parhaat renkaat, todennäköisesti me vaan lyhyen tyhjää, mutta ihan sama. Katsotaan putoako kulutus, se on ollut kans aika kovaa. Mutta saa nähdä. Ne voi pitää sitten kahta, kun tästä lähtee pois. Mutta nyt kun tämä on jotenkuten onnistunut saatu päätökseen tämä meidän operaatio, niin tähän on hyvä lopettaa. Ensi kerralla katsotaan sitten mitä keksitään. Saa nähdä. Tehtävällistä tämä auton suhteen on vielä hyvin pitkä, niin ei tekeminen ainakaan lopu kesken. Mutta tältä erää ei oo muuta, niin katsellaanpa taas seuraavalla kerralla.